Huomenna ostas hirvimerkin uusinta. Tässä käydään vähän ampumassa. Joo. Mulla on tuossa nyt 2 panosta ollut. Näillähän minä oon metästellyt näillä lyijypanouksilla painavilla ja kevättalvella kehittelin täyskuparista luotia ja niitä vähän testailin. Niin piti näiden jälkeen sitten putsata tuo piippuja. Nyt kun lähdetään näillä ampumaan, niin sen osumapiste voi olla vähän muualla. Tai eipä siinä lähdetään kokeilemaan, miten se sattuu. No se vähän hipsii silmäkulmaa. Hyväpä kahtomassa miltä sattuu. Meillä on taulu ja osumaton tuossa. 3 laukkasta minä ammuin. Nehän on napakympis. Ei tarvitse säättää. Luojan kiitos, ei mun olkapää kestä tollasta. Ei muuta kuin huomenna merkin ammuntaa ja siitä se lähtee taas.